tuska seltä. Ja se johtuu siitä, että mun vanha kotiseksi videoni on vuotanut nettiin. Onneksi mua ei voi tunnistaa, koska mä olin siinä vasta 7. Vanhemmathan otti sen paljon raskaammin. Mehän ne on nyt pidätetty. Mun hamsterinikin kuoli. Se tukehtui perseeseen. Oikein aurinkoista sunnuntai päivää teille. Mukava olla täällä tuskassa juuri nyt ja täällä, koska mulla on niin huono suuntavaisto, että mä pyörisin varmaan vieläkin äitini mahassa, jos ei se olisi vähän jeesannut mua henkarilla. Niin, jotkut syntyy kultalusikka suussa. Minä synnyin metallikoukku päässä. Kun lääkäri käski mun mennä sikioasentoon, niin mä otin vaatteet pois, raavin itteeni henkarille ja menin roskikseen. Viimeis kun mä olin täällä tuskassa, niin menin tonne vippibaariin ja näin siellä todella vetävän näköisen naisen. Ja 10. tuopin jälkeen mä viimein rohkasin mieleni ja menin sen luo ja kysyin, että anteeksi, harrastatteko seksiä? Niin se sanoi, että eihän vietsi näin vapaa-ajalla miettiä työasioita. Mut moi, mä olen Jone. Transvestiitiltä pakit. Vittu mikä mulkku. Ei mitään häpyä. Kerran Lapissa mä törmäsin heroiinikätköön yhden muijan perseessä. Kysyin, että mihin nää on matkalla? Rovaniemellekö? Se sanoi, että ei, kun käsivarteen. Kerran kävi treffeillä tuolla viikinkiravintola Haaravissa. Ja täytyy sanoa, että oli kyllä todella autenttinen tunne. Minut ryöstettiin ja muija raiskattiin. Olen myös kokeillut joskus sellaista speed datingia. Tai niiden piti olla tavalliset treffit. Mut muija häipyi heti kun näki mut. Enkä saanut enää juostua sitä kiinni. Vaikka oli hakenut Piritorilta asti vauhtia. Mutta sanoin, että jatkossa keskityn kyllä edelleen vaan noihin koomapotilaisiin. Oli kuitenkin vähän helpompi. No vaikka mä nyt oon vähän tämmönen hulivili, niin en mä kuitenkaan koskaan pystynyt harrastamaan seksiä bajamajassa. Se reikä on vaan ihan liian iso.